Tervetuloa jälleen podcastimme pariin. Pyrimme avaamaan talouden ja sijoitusmarkkinoiden keskeisiä teemoja ja niiden välisiä yhteyksiä. Tänään aiheenamme on Suomen eläkeuudistus. Se on ehkä yksi suurimmista muutoksista instituutiosijoittamisessa moneen vuosikymmeneen. Keskustelemme siis siitä, mitä eläkeuudistus tekee sijoitussalkuille, riskeille ja koko eläkejärjestelmän kestävyydelle. Tässä on Helenius. Ja tässä on Vatanen. Ja tämä on Syväpuhetta taloudesta. Puhumme talouden isosta kysymyksistä, emmekä lillukanvarsista. Kari, ennen kuin aletaan puhumaan tämän uudistuksen perusteista, niin käydään nyt läpi vielä. Milloin tämä uudistus tulee voimaan? Uudistus tulee voimaan 1. päivä heinäkuuta tänä vuonna, eli pari viikon kuluttua. Ja tämähän on aika tuore siinä mielessä, että laki hyväksyttiin vasta nyt toukokuun lopulla. No niin, eli heinäkuusta alkaen näitä uusia sääntöjä aletaan sitten soveltaa. Joo, kyllä, ja tämä laki tulee voimaan 3 osassa. Ensimmäinen vaihe heinäkuussa nyt tänä vuonna, seuraava ensi vuoden alussa ja 3. vaihe heinäkuussa 2027. Mitä se käytännössä tarkoittaa, että se tulee kolmessa erässä niin kuin voimaan? Siellä tulee erilaisia komponentteja joka vaiheessa ja tämä on tehty sitä varten, että voidaan riskiä lisätä vaiheittain 3 osassa, ettei kerralla sijoitussalkkujen riskitaso muutu niin merkittävästi. Okei, eli mennään nyt sitten perusteihin, niin sitten tämä avautuu vähän tämä riskitason lisääminenkin. Miksi tämä eläkeuudistus ylipäätään tarvitaan ja miksi se tuli ajankohtaiseksi? Kysymys on oikeastaan siitä, että Suomen työeläkejärjestelmä on hyvin tasapainossa rahoituksen suhteen aina tuonne 2050-luvulle asti. Mutta sen jälkeen tulee paineita nostaa työeläkemaksuja johtuen siitä, että meillä on ollut syntyvyys täällä Suomessa aika heikkoa viimeiset 10 vuotta. Eli ihmisiä syntyy vähemmän, mikä tarkoittaa sitä, että 25-30 vuoden päästä meillä on vähemmän väkeä työelämässä, ellei meillä sitten tule korvaavaa maahanmuuttoa paikkaamaan sitä vähenevää työvoimaa. Eli tällä hetkellä varaudutaan muutoksiin, jotka tapahtuu 25-30 vuoden päästä. Eli eläkemaksut palkkasummasta uhkaa alkaa nousta siellä jossain 2050 jälkeen. Joo, kyllä. Syntyvyydestä johtuen. Joo, nehän nousee seuraavan 10 vuoden aikana hieman johtuen siitä, että siinä vaiheessa kaikki suuret ikäluokat, sodan jälkeen syntyneet ikäluokat on eläkkeellä, mutta se on merkittävän pientä se nousu enää nykytasoon verrattuna. Sen sijaan se iso nousu syntyy 50-luvulta alkaen johtuen syntyvyydestä. No mitäs muita tekijöitä siinä on? Miksi tätä tarvitaan? Tässä ehkä voidaan kokonaisuutta ajatella niin, että koko työeläkejärjestelmän rahoitus koostuu 3 komponentista. Yksi on kerättävät työeläkemaksut ja tietenkin sitten maksettavat eläkkeet, joka on se mihin rahaa kuluu. Ja näitä voidaan tasapainottaa sitten sijoitusvarojen tuotolla. Just näin. Ja miksi sitten millä tavalla tätä tasapainotetaan 50-luvulta lähtien on se, että jos me saamme korkeita tuottoja tai korkeampia tuottoja tulevaisuudessa, niin se tasapainottaa tätä rahoitusta pitkällä aikavälillä. Juuri näin. Ja avaapas vähän sitä, että miten tämä meidän viimeisen reilun 10, oikeastaan voidaan sanoa jo melkein 20 vuoden historia, matalien korkojen historia, niin miten se on vaikuttanut tähän eläkejärjestelmään ja onko sillä jotain tekemistä tämän uudistuksen tarpeen kanssa? Sillä on aika paljon tekemistä ja siitä saa niin kuin kansainvälisiltäkin toimijoilta aika paljon vinkkejä. Eli käytännössä matalien korkojen aika 2010-luvulla. Meillähän oli täällä Euroopassa jopa negatiiviset korot. Saksan 10 vuoden korko kääntyi negatiiviseksi 2010-luvun aikana. Se tarkoitti sitä, että niistä korkosijoituksista saatavat tuotot ei enää riitä rahoittamaan pitkällä aikavälillä eläkejärjestelmää. Ja pikkuhiljaa tässä viimeisen 20, ehkä jopa 30 vuoden aikana riskitasoa on työeläkejärjestelmässä Suomessa nostettu. Mä näen itse tämän vähän niin kuin jatkumona tämän eläkeuudistuksen edellisille ja yhtenä syynä, mainitsin aikaisemmin, on tämä heikentyvä syntyvyys, eli huoltosuhde myöskin eläkejärjestelmän näkökulmassa heikkenee vähemmän
vähemmän eläkemaksujen maksajia, enemmän eläkkeen saajia, tarvitaan korkeampaa sijoitustuottoa ja koska korkotasot on matalia, niin korot ei riitä antamaan korkeampia sijoitustuottoja, tarvitaan enemmän riskipitoisia sijoituksia ja siitä on oikeastaan kysymys. Eli klassinen ongelma, vähemmän maksajia, enemmän eläkkeitä ja matalammat tuotot. Kyllä, ja ehkä haluaisin vielä muistuttaa, että mehän ei olla yksin tämän probleeman kanssa täällä Suomessa. Kaikkialla läntisessä maailmassa on täysin samat ongelmat. Väestö ikääntyy ja korkotasot on edelleenkin hyvin matalia takaamaan riittäviä tuottoja eläkejärjestelmille. Yhtenä hyvänä esimerkkinä tästä on Hollannin eläkejärjestelmä. Siellä siirrytään vuodesta 2028 alkaen uuteen niin kutsuttuun maksuperusteiseen järjestelmään, jonka ajatuksena on se, että voidaan kasvattaa riskitasoa, siirtyä pois korkosijoituksesta korkeamman tuoton osakesijoituksiin järjestelmän puitteissa. Ja eikö niin, että näihin korkotuotteisiin on ollut pakko sijoittaa niin näiden eläkejärjestelmän sääntöjen takia? Kyllä, eli vakavaraisuuslainsäädäntö Suomessa rajoittaa riskinottoa, eli pakottaa pitämään vähäriskisissä sijoituksissa osan sijoituksista. Ja vastaava on sitten muuallakin maailmassa, eli jos on lainsäädäntöä, niin kuin Hollannissa, niin se on rajoittanut riskinottoa pitkällä aikavälillä. Hollanti onkin yksi esimerkki tämmöisestä toisesta eläkeuudistuksesta. Kyllä, ja tämä on hyvin mielenkiintoista, että tämä ajoittuu aika lailla samaan aikaan meillä Suomessa kuin Hollannissakin. No, eli kerro vielä, mikä tässä uudistuksessa nyt on ihan niin kuin keskeisintä? Eli mitä tapahtuu, tapahtuuko etuuksille jotain, tapahtuuko eläkemaksulle jotain? Ei, ja se tässä onkin tämä niin kuin ehkä suurin juttu. Jos meillä on 3 komponenttia. Meillä on eläkemaksut, jotka halutaan pitää vakaina. Eli vaikka on paineita sille, että eläkkeet kasvaa 50-luvun jälkeen, niin halutaan pitää tämä eläkemaksutaso vakana siitäkin koska eteenpäin. Se on jo aika korkea. Se on suhteellisen korkea. Onko se kansainvälisesti? On se kansainvälisestikin mitattuna ehkä siellä niin kuin korkeiden joukossa. Joo. Ja sitten seuraava komponentti, maksetut eläkkeet. Halutaan pitää kiinni eläkelupauksesta, eli ei leikata eläkelupausta. Pidetään se eläke-etuudet samanlaisena. Eläkkeitä ei pienennetä. Kyllä. Joo. Joten sitten viimeinen säätökomponentti on ne sijoitustuotot eläkevaroille. Jos niitä saadaan kasvatettua sallimalla korkeampi riskitaso pitkällä aikavälillä, niin se kasvattaa sijoitustuottoa ja sitä kautta saadaan parannettua tämän rahoituksen kestävyyttä pitkällä aikavälillä. Eli jos summerataan, niin ratkaistaan tämä ongelma ottamalla enemmän sijoitusriskiä. Kyllä, ja tässä on tämmöinen oikeastaan käänteinen riskinäkökulma. Suurempi riski lyhyellä aikavälillä tarkoittaa isompaa arvojen heilahtelua, mutta pitkällä aikavälillä koko eläkejärjestelmän suuri riski on se, että ei saada tarpeeksi tuottoja. Eli pitkällä aikavälillä riskinä on se, että ei oteta tarpeeksi riskiä. Kari, mennään konkreettisiin muutoksiin. Mitkä on tämän eläkeuudistuksen niin kuin keskeisimmät elementit? Joo, eli riskinkantokykyä parannetaan. Ehkä aloitetaan ensin siitä kuitenkin, että ketä tämä koskee. Tämä koskee yksityisten yritysten eläkevakuuttajia. Muistetaan, että julkiset kuntien ja valtion eläkevakuuttajat on tämän ulkopuolella. Just. Ja yksityisillä eläkevakuuttajilla on vakavaraisuuslainsäädäntö, joka rajoittaa riskinottoa. Ja tähän lainsäädäntöön kuuluu keskeisesti muutamia osia. Yksi osa se on sellainen, että tuottovaatimuksesta tällä hetkellä määräytyy 20% osakemarkkinoiden tuoton perusteella. Nyt eläkeuudistuksessa tätä komponenttia nostetaan 20–30%, eli osakemarkkinat määrittää 30% tuottovaatimuksesta. Tämä aika automaattisesti johtaa siihen, että eläkeyhtiöiden kannattaa nostaa osakepainoa 10% tämän lainsäädännön muuttuessa. Eli tämä on oikeastaan tämmöinen suoraan ohjaava osakepainoa kasvattava tekijä. Ja tämä siis tarkoittaa, että tässä sitten tätä vakavaraisuuskehikkoa on muutettu. Joo. Riskinottamista sallivammaksi. Se on sitten toinen kohta. Just, eli toinen kohta on se, että sen lisäksi, että tätä osakesidonnaisuutta kasvatetaan
helpotetaan vakavaraisuussäännöksiä, eli lainsäädäntöä, joka määrittää riskinoton rajat. Siihen tulee helpotuksia, joka mahdollistaa sitten suurempaa riskinottoa, mutta se ei välttämättä pakota osakesijoitukseen. Se mahdollistaa riskinoton salkun tasolla ja sitä voit tehdä muillakin instrumenteilla. Ja jos tätä verrataan tuohon osaketuottosidonnaiseen, niin tälläkin on suurin piirtein samankokoinen vaikutus, että tämäkin mahdollistaisi noin 10% osakepainon noston. Eli osakesidonnaista riskiä nostetaan. Niin sieltä tulee 10%. Vakavaraisuuskehikkoa löysennetään. Sieltä tulee seuraavat 10%. Ja mitä muuta vielä? Sitten täällä on muutamia pienempiä teknisiä yksityiskohtia, mutta ehkä suurena voi mainita sen, että sallitaan kiinteistöjen velkarahoituksen käyttö. Tällä hetkellä se on ollut mahdollista vain, jos sijoitetaan kiinteistörahastoihin, tällaisiin ulkoistettuihin kiinteistösijoituksiin, mutta nyt eläkeuudistuksen jälkeen sallitaan myös omassa taseessa, omassa omistuksessa olevien kiinteistöjen velkarahoitus. Se vapauttaa jonkin verran pääomia ja nostaa tietysti sen kiinteistösalkun riskitasoa, kun siellä on jonkin verran velkarahoitusta mukana. No Kari, kerropas ihan käytännössä, että miltä näyttää niin kuin eläkeyhtiön tyypillinen sijoitussalkku tai uudistuksen jälkeen versus miltä se näytti ennen tätä uudistusta? Jos me otetaan vertailukohdaksi vuodenvaihteen tilanne, silloin keskimäärin työeläkeyhtiöillä oli noin 55% osakeriskiä sijoitussalkuissa. Eli 55% sijoituksista osakkeissa. Kyllä. Joo. Ja nyt tilaa tulee helposti semmoinen 20 eikä 25% lisätä sitä osakeriskiä, että jopa niin kuin puhutaan niin kuin 70-80% osakepainosta kokonaisuudessaan. On tosin epäselvää, että meneekö tämä kaikki lisäys osakkeisiin. Todennäköisesti ei, mutta Eläketurvakeskus on arvioinut, että osakepainot tulee olemaan tuolla 70% tietämillä. Eli semmoinen 15% nosto tässä todennäköisesti tapahtuu. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos osakkeessa on 70%, niin muille jää tilaa vaan noin 30%. Kyllä, jos ne muut on... Tämä on aika merkittävä asia. Kyllä, jos ne muut on ollut tällä hetkellä noin 45%, niin niitä vähennetään se 15% ja että saadaan rahoitettua osakkeiden hankinnat. Ja tämä on tietysti merkittävä muutos, kun osakesijoituksia hajauttava osuus salkusta pienenee merkittävästi. Kyllä. Tämä muuttaa koko salkkurakenteen niin kuin logiikan. Kyllä. Ja sanopa vielä se, että mistä tämä otetaan tämä raha, jolla sitten sitä osakepainoa nostetaan? Tietysti ideaalisti voisi ajatella, että ne saadaan ulos korkosijoituksista, mutta käytännössä noin paljon sieltä ei enää saa ulos. Korkosijoitusten osuus sijoitussalkoissa on enää ollut keskimäärin noin 20-25%. Sieltä ei saada ihan määrättömästi enää vähennettyä. Kyllä tämä tulee tarkoittamaan, että kaikkia muita omaisuusluokkia tullaan vähentämään. Koskee kaikkia epälikvidiä sijoituksia, hedge-rahastoja ja tietysti kiinteistöjä sitä kautta, että velkavipu ja tämä velan käyttö jonkin verran vapauttaa pääomaa. Kari, tämähän kuulostaa siltä niin kuin taas vähän liian hyvä ollakseen totta. Tämmöinen win-win. Mutta eikö kaikilla asioilla melkein aina ole joku hintansa? Onko tässä joku kääntöpuoli? On totta kai. Eihän riskin lisääminen sijoitussalkussa ilmasta ole. Mutta kuten sanoit, niin tuotto-odotus tästä tulee kasvamaan, mutta samalla lyhyellä aikavälillä sijoitussalkun arvonmuutokset eli heilahtelu nousee merkittävästi. Entäs tappiot? Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa myös tappioita, eli heilahtelu tarkoittaa yleensä sitä, että kun arvonmuutoksia tulee esimerkiksi kriiseissä, niin sitten käydään vähän syvemmällä. Niin, eli jos osakemarkkina romahtaa, niin tietenkin ne tappiot, kun näitä osakkeita sijoitussalkkuissa on enemmän, niin on suurempia. Kyllä. Mä yleensä käytän aina esimerkkinä finanssikriisiä. Se on ollut kuitenkin tämmöinen iso globaali kriisi, jossa osakkeet tuli alas globaalisti lähes 50%. Ja silloin työeläkejärjestelmässä raportoitiin -15% tuottoja. Ja siihen aikaan kuitenkin riskitaso oli merkittävästi pienempi kuin mitä se tänä päivänä on, saatikka sitten
tämän eläkeuudistuksen jälkeen, niin mun arvio on, että finanssikriisin tyyppinen tilanne näkyy sijoitussalkuissa noin -25––30% tappiona. Eli tällaiseen täytyy lyhyellä aikavälillä varautua. Just. Ja korkoja kun on vähemmän, niin se tarkoittaa sitten, että ne korkosijoitukset ei samalla tavalla tasapainota. Kyllä, ja muutenkin tämä niin kuin osakesijoituksia hajauttavan salkun osuus pienenee. Eli sitä hajautusta on selkeästi vähemmän. Sitä suojaa ei sitten samalla tavalla ole. Eli näistä sijoitussalkuista tulee niin kuin tämmöisiä osakevetosia. Niistä tulee, mutta toisaalta osakkeilla on myöskin se suurempi tuotto-odotus pitkällä aikavälillä, ainakin historia on näin näyttänyt. No historiallisesti salkut on tuottanut Suomessa nimellisesti, siis yksityisten eläkeyhtiöiden tuotot on olleet nimellisesti semmoista 6%. Joo, pitääkö kyllä, paikkansa? Pitää, jos me katsotaan noin 30 vuoden periodilla. Just. Niin se on ollut noin 6% nimellistuotto vastaan noin 4% reaalituottoa. Pitää kuitenkin muistaa, että tässä on mukana sekä IT-kuplan puhkeaminen 2000-luvun alussa että finanssikriisi, jotka aiheutti aika isoja lovia tuottoihin. Kun katsotaan tämän pitkän aikavälin yli, niin saadaan se 6% nimellistä. Viime aikoina tuotot on ollut selkeästi korkeampia. Just, mutta mitä arvioit nyt, kun katsot tästä eteenpäin, niin tämän uudistuksen jälkeen, niin minkälaisia salkun tuotto-odotukset on? Kyllä tämä riskin lisäys tulee kasvattamaan tuotto-odotusta. Ja jos me vertaan tähän niin kuin 30 vuoden historiaan, niin jo tänä päivänä meillä on riskipitoisempia salkkuja, koska tässä on nyt matkan varrella tapahtunut muutama muukin eläkeuudistus. Että kyllä mä nyt jo olettaisin, että se tuotto-odotus on noin 0,5% korkeampi nykysalkuilla. Ja sitten kun eläkeuudistus tulee mukaan, niin ehkä saadaan vielä se toinen 0,5%. Eli tämmöinen varovainen arvaus on, että se tuleva tuotto-odotus on jossain 6,5–7% tietämillä tästä eteenpäin. Eli tuommoinen niin 0,5%. Vähän reilu jopa. Vähän reilu jopa niin parannustuottoihin. Kyllä. No mitä sillä saadaan aikaan? Pitää lähteä taas siitä, että mitä tässä on tavoiteltu. Tai onko se riittävä parannus, jotta järjestelmästä tulee sitten kestävämpi tai kestävä pitkällä aikavälillä? Mun mielestä se on riittävä. Ja nyt jos mä peilaan tätä Eläketurvakeskuksen pitkän aikavälin laskelmiin, niin se 0,5% vuotta kohti riittää tasapainottamaan tätä järjestelmää sinne 2050-luvusta eteenpäin. Ja ehkä mä huomioisin, että meillä on jo ehkä tänä päivänä se 0,5% korkeampi tuotto-odotus kuin mitä Eläketurvakeskus on käyttänyt laskelmissa. Ja siihen jos tulee vielä vähän niin mä luulen, että rahoituksen tasapaino on aika hyvissä kantimissa sen jälkeen. Eli uudistus toimii, kun asiat menee hyvin. Kyllä, silloin kun sijoitusmarkkinoilta saadaan hyviä tuottoja tai vastaavanlaisia, mitä ollaan historiassa saatu, niin tämä uudistus toimii. Puhutaan sitten vähän tästä hajautuksesta. Kari, sä totesit, että tämän niin kuin korkojen hajauttavuus tulee vähenemään, koska näitä korkopapereita salkussa tulee olemaan vähemmän. Mitä se tarkoittaa? Päästään ehkä tällaiseen kaikki munat samassa korissa ilmiöön, eli kun sijoittaminen pakkautuu sinne osakemarkkinoille, osakkeisiin, niin on paljon vähemmän sitä hajauttavaa osuutta salkussa, joka auttaisi siinä tilanteessa, jos osakemarkkinat tulee alaspäin. Ja eikö niin, että se ei koske vaan niin kuin yksittäisiä eläkeyhtiöitä? Näin on. Eli tietenkin, jos katsoo yksittäisen eläkeyhtiön näkökulmasta, niin se näkyy omassa salkussa, että siitä tulee hyvin osakepainotteinen, hyvin vähän on sitten muita hajauttavia tekijöitä. Mutta nyt jos me tarkastellaan koko tätä Suomen yksityistä työeläkejärjestelmää, niin samat säännöt pätee kaikille. Niin. Eli tämä Kaikki toimii samalla lailla. Eläkeuudistus näkyy kaikkien työeläkeyhtiöiden sijoitussalkussa samalla tavalla. Eli me kaikki lisätään osakkeita tässä uudistuksen aikana ja tullaan niin kuin tekemään samoja toimenpiteitä, jolloin tämä keskittyminen näkyy kaikkien salkussa. Eli se riski kasvaa niin kuin koko meidän järjestelmässä. Kyllä. Ja mites maailmalla, jossa on samanlaisia uudistuksia ja samanlaisia järjestelmiä?
Tämä on ehkä se kaikista huolestuttavin piirre tässä, jos me katsotaan globaalisti vielä tätä tilannetta. Mainittiin aikaisemmin, että Hollannissa on eläkeuudistus, siellä eläkejärjestelmä siirtyy osakepainotteisemmaksi ja samaan aikaan nähdään, että hyvin moni instituutiosijoittaja maailmalla on tekemässä vähän samanlaisia liikkeitä. Esimerkiksi Arabiemiraattien valtionrahasto on lisäämässä osakkeita, siirtymässä osakepohjaiseen sijoittamiseen. Samanlaisia ajatuksia kuulee Singaporen valtion rahastolta. Eli hyvin moni tämmöinen suuri sijoittaja maailmalla on tekemässä samankaltaisia liikkeitä, eli lisäämässä osakesijoituksia. Ja eikö syy siihen ole samat kuin meilläkin, että syntyvyyden lasku, väestön vanheneminen, matalat korkotuotot hyvin pitkän aikaa. Ja ehkä mä tässä painottaisin nyt sitä matalia korkotuottoja, koska tällaisilla valtionrahastoilla välttämättä näyttää syntyvyys samanlaisena ongelmana, mutta ne matalat korkotasot on globaali ilmiö länsimaissa ja ne ei vaan enää riitä riittäviin pitkän aikavälin tuottoihin ja sen takia lisätään riskiä, lisätään osakkeita globaalisti. Eli sääntely sama kaikille, kaikki tekee samanlaisia sijoituspäätöksiä ja loppupeleissä sitten sijoitussalkut on aika samannäköisiä kaikilla. Kyllä, ja tietyllä tavalla voidaan myöskin sanoa, että sijoitusmarkkina ajaa tähän. Jos me katsotaan tällä hetkellä nyt pari vuotta taaksepäin, mistä ne sijoitustuotot sijoitussalkkuihin on tulleet. Ne on ollut ne suuret teknologiayhtiöt Yhdysvalloissa, jotka on ajanut tuottoja. Ja tällä hetkellä oikeastaan, jos katsotaan osakemarkkinaa, sekin on hyvin keskittynyt muutamien yhtiöiden ympärille. Ja tämä tuntuu vain jatkuvan. Jos me katsotaan eteenpäin, niin on tulossa uusia pörssilistauksia tämänkin vuoden aikana. Isoja teknologiayhtiöitä tekoälyteeman parista niin tulee listautumaan ja sijoittajat on globaalisti näissä kaikissa mukana. Eli näillä markkinoilla nähdään tämmöistä ruuhkautumista. Hyvin paljon ruuhkautumista ja keskittymistä, mikä tietysti luo tällaista systeemistä riskiä kaikille. Eli jos kaikki sijoittajat globaalisti haluaa niitä samoja yksittäisiä yhtiöitä, niin sitten yksittäisten yhtiöiden ongelmat voivat näkyä sitten globaalina systeemisenä ongelmana kaikkien sijoitussalkuissa. Voisiko sanoa, että tämmöinen kuplautuminen kasvaa? Kyllä. Tai kuplautumisen riski kasvaa? Kyllä. Ja sitten jos mä mietin, mitä instituutiosijoittaja voi tehdä tälle, ei oikeastaan mitään, koska se riski myös ylöspäin on suuri. Että jos sä et ole mukana näissä oikeissa yhtiöissä, niin sit sä et saa tuottaja. Just näin. Kari, tämän uudistuksen jälkeen tämmöinen perinteinen sijoittamisen malli, tämmöinen osta ja pidä, jossa sulla vaikka niin kun on osakkeita 40%, korkopapereita 60%, niin se ei oikein enää toimi. Näin on. Eli tämmöinen perinteinen malli, jossa hajautus korvaa riskien hallinnan, niin se alkaa olla jo vähän niin kuin vanhanaikaista tässä maailmassa. Mitä tämä tarkoittaa niin kuin oikeasti niille ihmisille, jotka näitä sijoituksia tekee ja sijoitussalkkua hallinnoi? Tarkoittaa sitä, että sijoittajana sä et enää voi luottaa siihen, että sulla on riittävästi hajauttavia elementtejä, jolloin sun täytyy hoitaa itse aktiivisesti sitä riskitasoa sijoitussalkussa. Eli myydä ja ostaa oikeaan aikaan? Joo, ja ei pelkästään oikeaan aikaan. Enemmän mä puhun riskienhallinnallisesta sijoitussalkun hoidosta. Eli silloin, kun on syytä vähentää riskienhallinnasta syistä sijoitussalkun riskiä, eli vältetään liian suuria tappioita ja sitten lisätään riskiä siinä vaiheessa, kun on varaa sitä lisätä. Eli tehdään riskienhallinnallista riskitason muokkausta sijoitussalkussa. Sellaista todennäköisesti tullaan tarvitsemaan tulevaisuudessa. Eli vaikka tämä säätely helpottaa riskinottoa, niin ei se säätely poistu kokonaisuudessaan. Eli kyllä kriiseissä joudutaan varmasti riskitasoa muokkaamaan. Nostetaan esiin vielä yksi tämmöinen kriittinen asia, kassavirta. Eli vuonna 2024 maksettiin Suomessa eläkkeitä ulos 23 miljardia ja TYEL-maksuja kerättiin tuommoinen 21 miljardia. Eli tuo erotus on tuommoinen 2 miljardia, eli noin 1% meidän eläkevaroista. Eli me ollaan niin kuin kassavirta negatiivinen.
Mitä tämä tarkoittaa nyt? Tämä tarkoittaa sitä, että kun tänä päivänä joudutaan rahoittamaan osa eläkkeestä sijoitustoiminnan tuotoilla. Se on meillä jo nykypäivää. Se on ollut sitä jo yli 5 vuotta. Tämä tilanne ei millään tavalla ole uusi ja se tulee jatkumaan. Ja tässä just päästään siihen, että mitä parempia ne sijoitustuotot on tulevaisuudessa, se antaa paremmat mahdollisuudet rahoittaa eläkkeitä tuotoilla, koska meillä jatkuu tämä alijäämätilanne. Eli kerätään vähemmän rahoja sisään järjestelmään kuin mitä maksetaan ulos eläkkeelle. Mitä se konkretisoi vähän sitä, että kun meillä on kassavirta negatiivinen, eli maksaa ulos enemmän kuin tulee sisään ja sitten sijoitussalkussa se markkinariski on nyt sitten tämän uudistuksen jälkeen korkeampi. Niin mitä siitä seuraa? Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me tullaan maksamaan joka vuosi se prosentti ulos sijoitusvaroista, riippumatta siitä, että mitä ne tuotot on. Että vaikka me saataisiin negatiivisia tuottoja jonain vuonna, me tullaan maksamaan prosentti sijoitusvaroista ulos sitä eläkkeitä varten. Eli jos vaikka kävisi niin, että osakemarkkina romahtaisi, niin vakavaraisuus eläkeyhtiöillä luonnollisesti heikkenisi, niin voisiko se johtaa tämmöisiin sitten yhtäaikaisiin tämmöisiin pakkomyynteihin? Kyllä se varmaan jonkin verran voi johtaa myynteihin tai riskienhallinnalliseen toimenpiteisiin. Toki eläkeyhtiöt voi tehdä sitä johdannaismarkkinoilla ja kansainvälisillä markkinoilla, eli kyllä likviditeetti sen kestää. Ja mä näen enemmän tämän niin kuin tällaisena riskienhallinnallisena toimenpiteenä ja siitä huolimatta me maksetaan aina se prosentti eläkkeisiin sijoituksista. Eli sä voit vakuuttaa, että vaikka tulisi niin kuin iso osakemarkkinakrässi, romahdus, niin eläkkeet tulee maksettua. Niin pitkään kuin meillä on likviditeettiä. Jos me mietitään tällä hetkellä eläkevaroja on noin 8 vuoden eläkkeisiin yksityisessä työeläkejärjestelmässä. Eli vaikka me ei kerättäisi niitä eläkemaksuja, niin meillä riittäisi nipin napin 8 vuotta maksaa eläkkeitä ulospäin. Ja totta kai me tullaan keräämään niitä eläkemaksuja kyllä, tietenkin. Kyllä. Eli meillä on kuitenkin, vaikka tässä nyt tapahtuisi tällainen iso pudotus markkina-arvoissa 25%, niin siltikin meillä olisi 6 vuotta mahdollista maksaa ilman eläkkeitä, ilman eläkemaksuja. Että kyllä niitä on riittävästi. Eikä se ainoa tärkeä huomio tässä on, että meidän täytyy pitää huoli, että ne eläkevarat on sijoitettu omaisuusluokkiin. Niin, että me pystytään aina irrottamaan se riittävä määrä likvidiä kassavirtaa eläkkeiden maksuun. Eli se prosentti. Kyllä, mikä tarkoittaa sitä, että me ei kaikkea voida sijoittaa epälikvideihin sijoituksiin, vaikka startuppeihin, koska sieltä me ei saada rahoja ulos silloin, kun tarvitaan. Just näin. No Kari, vielä sitten ehkä yksi tämmöinen mahdollinen skenaario, että osakemarkkina ei romahdakaan, mutta ei käytännössä tuota mitään. Että osaketuotot ei edes kata inflaatiota. Niin mitä sanot tällaisesta riskistä? Jos tällainen riski toteutuu ja on pitkäaikainen, puhutaan vaikka 10 vuoden periodista. Mä luulen, että tämä on siinä mielessä ongelmallinen, jos menee pitkä aika, 5-10 vuotta, ettei saada positiivisia sijoitustuottoja tai saadaan suurin piirtein nollatuottoja, niin se alkaa rapauttaa luottamusta ylipäätänsä työeläkejärjestelmään ja sijoitustoimintaan kokonaisuudessaan. Ja mä näen, että tämä on ehkä se suuri riski liittyen tähän. Periaatteessa työeläkejärjestelmän rahoituksen kannalta ei ole merkitystä siinä, että jos me tullaan nopeasti alas 10% ja sitten palaudutaan lähtöpisteeseen 10 vuoden kuluessa versus se, että me ollaan niin kuin tasasta viivaa mennään 10 vuotta, mutta kysymys on vaan Nolla tuottoa 10 vuotta. Joo, kysymys on vaan siltä, että miltä se tuntuu ja näyttää ulospäin. Eli se ei olisi tällainen finanssiriski, vaan se olisi enemmänkin ehkä tämmöinen niin kuin poliittinen riski, luottamusriski, uskottavuusriski. Ja mehän ollaan nähty sellainen vuosikymmen, jos ollaan tarkkoja. Vuodesta 2000 vuoteen 2010 osakemarkkinoiden tuotto oli aika lähellä nollaa. Ensin puhkesi IT-kupla, siitä palauduttiin, sen jälkeen tuli finanssikriisi, siitä palauduttiin. Lopputulos oli lähellä nollaa, mutta kun se ei tapahtunut tasaisesti, vaan kahden tällaisen ison tapahtuman kautta, niin siitä pärjättiin aika hyvin. Niin Tiina, onko nyt oikea aika sijoittaa osakkeisiin? Ehkä mä itse kääntäisin tämän toisinpäin.
että onko nyt hyvä aika pysyä korkosijoituksissa tässä markkinaympäristössä. Jos katsotaan tästä eteenpäin, niin mitä sä, Tiina, sanoisit tästä markkinaympäristöstä? Niin, siis niin kuin tuossa todettiin jo, niin me ollaan eletty pitkään matalien korkojen maailmassa ja siihen on ollut minusta yksi niin kuin tämmöinen hyvin keskeinen tekijä. Et meillä on ollut tällainen maailma, jossa säästäminen globaalilla tasolla on ollut korkeampaa kuin investoinnit. Ja myöskin tähän liittyy se, että vanheneva väestö läntisessä maailmassa on kerännyt säästöjä eläköitymistä varten. Ja nyt me ollaan ikään kuin siinäkin pisteessä ehkä ohitettu se kriittinen ajankohta, että nyt näitä säästöjä aletaan käyttää. Ja sitten myöskin tämä niinku finanssikriisin jäljet alkaa olla sulateltu, eli velkaongelmaa on sulateltu. Ja sitten toisaalta sitten meillä tulee tämä AI-buumi, vihreä siirtymä yhtä aikaa, joka tarkoittaa sitä, että ne vaatii hurjan paljon investointeja. Aluksihan ne oli näihin kielimalleihin. Nyt tarvitaan, jotta näitä kielimalleja voidaan pyörittää ja saadaan sitten tästä AIsta näitä hyötyjä, niin tarvitaan sitten datakeskuksia, joita pyörittää, tarvitaan paljon sähköä ja tämä sähkökään ei riitä, ellei siihen investoida. Eli mennään tämmöisen, niin kuin voisi sanoa globaaliin, ehkä jopa voisi sanoa investointibuumiin. Eli ja jos näin käy, niin... Eli jos 2010-luku oli tällaista säästämisen aikaa, niin nyt siirrytään investointien Eli tarvitaan pääomia tästä eteenpäin. Kyllä. Ja tämä voi olla aika iso muutos, joka näkyy siinä, että ikään kuin se tasapaino säästämisen ja investointien välillä keikahtaa sinne investointien puolelle, mikä tarkoittaa, että kun pääoman kysyntä nousee, niin pääoman hinta nousee. Eli tarvitaan enemmän pääomia ja niistä ollaan valmiita maksamaan. Ja niin kuin sinä tiedät, niin mitä tapahtuu korkopapereille, kun korko nousee? Korkopaperiarvo laskee, eli se ei ole sitten korkosijoittajalle kovin hyvää aikaa. Niin. Eli meillä on ympäristö, jossa investointien kasvu lisää pääomien kysyntää, jonka vuoksi pääoman hinta nousee. Hyödykkeiden kysyntä kasvaa, niiden hinta nousee. Ja nämä molemmathan tarkoittaa, että eletään korkeamman inflaation aikakautta. Kyllä. Ja me on nähty, että myöskin niin kuin, tämän COVID-shokin jälkeen, kun tämä inflaatio kiihtyi hyvin voimakkaasti, niin yrityksissäkin on vähän nähtävissä sitä, että yritysten käyttäytyminen on muuttunut, että hintoja tarkistetaan enemmän ja säännönmukaisemmin. Ja normaalistihan se on niin kuin ylöspäin ja tämmöisessä ympäristössä sitten niin tämä voi johtaa siihen, että niin kuin yleisön inflaatio-odotukset voimistuu. Ja tietenkin tämä on se, mitä keskuspankit pelkää, että esimerkiksi nyt, kun meillä on Lähi-idässä kriisi ja öljyn hinta on noussut, niin keskuspankit on tietenkin huolissaan siitä, että johtaako tämä siihen, että yleisön inflaatio-odotukset voimistuu, jolloin aletaan sitten vaatia seuraavissa palkkakierroksissa kompensaatiota tälle inflaatiolle, mikä tavallaan sitten voisi synnyttää tämmöisen itsensä toteuttavan kierteen. Eli jos tämmöinen inflaatio-odotusten kasvu jatkuu, niin sehän tarkoittaa, että keskuspankit joutuu myös varautumaan siihen. Eli ei ole varaa laskea enempää korkoja, ehkä seuraavat liikkeet on sitten koronnostoja. Ja tarkoittaako tämä myös sitä, että kun epävarmuus inflaatiosta kasvaa, niin sitä joudutaan hinnoittelemaan enemmän korkomarkkinoille? Juuri näin mä ajattelisin. Ja ennen kaikkea tämä makrotalouden ympäristö tämän inflaation kautta, myöskin tämän ja vahvan, niin kuin ehkä vahvemman investointien syklin kautta, niin johtaa sellaiseen volatiilisempaan niin kuin makroympäristöön, kasvuympäristöön. Että meillä nähdään isompaa vaihtelua niin inflaatiossa kuin talouskasvussa ja tämä on niin kuin keskuspankille aikamoinen haaste, jos niin kuin tätä kehitystä ajaa nimenomaan nämä
niin kuin me äsken todettiin, nämä tarjonnan ongelmat, ei niinkään kysynnän ongelmat. Niin keskuspankin on hyvin vaikea vastata siihen, että jos on tarjontakapeikkoja ja inflaatio syntyy Niin, jos siitä. vaikkapa öljyn hinta kallistuu hyvin voimakkaasti, niin se niin kuin rahapolitiikka ei ole ihan ehkä hirveän tehokas väline siihen niin kuin torjumaan sellaista inflaation uhkaa. Mennään sitten seuraavaksi vielä sijoitusmarkkinoihin. Eli tämä tarkoittaa, että meillä on nyt muutamia tekijöitä, jotka puhuu sen puolesta, että korot vois vielä nousta, epävarmuus kasvaa, erityisesti epävarmuus inflaatiosta. Niin tämähän johtaa sellaiseen tilanteeseen, joka ei ole hirveän hyvä korkosijoittajalle. Ei. Miltä tämä näyttää osakesijoittajan näkökulmasta? Sanoppa sinä sijoittajana, että kumpaanko sinä tällaisessa uuden tyyppisessä maailmassa sijoitat mieluummin, korkopapereihin vai osakkeisiin? No tässä on ehkä yksi tekijä, joka on hyvä huomioida, että tämä inflaation yksi tärkeä tekijä on kysynnän kasvu, eli investointikysyntä kasvaa, joka on yleensä aika hyvää talouskasvulle. Eli me ollaan kenties sellaisessa ympäristössä, jossa talouskasvu säilyy ihan hyvällä tasolla, vaikka se inflaatio välillä voisikin nousta, niin kyllä tällaisessa ympäristössä osakesijoitukset todennäköisesti toimii paremmin inflaatiosuojana kuin korot. Tässä voi olla tämmöinen niin sanottu ylimenokausi. Tuottavuushyödyt tekoälystä tulee viiveellä, ehkä ihan jos ajatellaan niin kuin historiaa ja muita tämmöisiä niin kuin, murroskausia, niin kyllähän ne uuden teknologian hyödyt tulee aikamoisella viiveellä. Voidaan puhua niin kuin vuosikymmenestä paristakin. Ja kuitenkin sitten, kun investoidaan tähän uuteen, niin se raaka-ainekysyntä vahvistuu. Ja niin kuin todettiin, niin voi olla, että tekoälyn takia kuluttajallekin sähkön hinta on ehkä korkeampaa, jos sitä sähkön tuotantokapasiteettia ei nopeasti saada kasvatettua. Tämähän tarkoittaa sitä, että näillä oletuksilla, niin tämähän on ihan hyvä asia tehdä eläkeuudistus nyt ja lisätä osakepainoja tällaisessa markkinaympäristössä, jos meidän odotukset käy toteen. Niin, makrofundamenttienkin puolesta ikään kuin osakkeiden tuotto-odotukset voivat olla parempia kuin korkotuottojen. Kyllä. Kari, vedetään vähän yhteen lopuksi. Tämä Suomen eläkeuudistus vie tämän meidän eläkejärjestelmän kohti korkeampaa osakeriskiä, mutta samalla myöskin korkosijoitusten hajauttavuus heikentyy entisestään. Ja kun peilataan tätä sitä vasten, että tämä meidän talouden ympäristö kasvun ja inflaation osalta voi olla heiluvampi. Inflaatio, talouskasvu voi olla volatiilimpaa. Niin näitä asioita vasten, niin onko tämä eläkeuudistuksen ajankohta oikea? Mun mielestä tämä on ensinnäkin hyvä uudistus pitkällä aikavälillä. Tämä vastaa siihen tarpeeseen, mikä meillä on, eli vahvistetaan työeläkejärjestelmän rahoitusta 2050-luvulta alkaen. Ja sitten jos katsotaan lyhyemmällä aikavälillä, mikäli talouden ympäristö on sellainen kuin aikaisemmin kuvailit, niin on tämä järkevämpää tässä vaiheessa lisätä osakesijoituksia kuin pysyä niissä matalamman tuoton hajauttavissa sijoituksissa, koska niistä ei välttämättä korkeammassa inflaatioympäristössä saada riittävästi tuottoa. Mutta sitten tulee se kääntöpuoli, tämä makrotaloudellinen epävarmuus, sen kasvu ja suurempi riski sijoitussalkussa tarkoittaa suurempia arvonvaihteluita. Eli kyllä meidän kaikkien on varauduttava siihen, että välillä raportoidaan negatiivisia tuottovuosia, mutta se kuuluu tähän. Eli voisiko tähän lopuksi todeta, että tämä vaatii vähän meiltä kaikilta tämmöistä kylmäpäisyyttä. Ja riskinsietokykyä. Kiitos seurasta. Tilaamalla podcastin saat ilmoituksen, kun seuraava jakso ilmestyy. Puhe taloudesta jatkuu. Moikka! Moikka!